onhan tämä varmaan kautta aikojen nyt hienoimmat SM-kisat, mitä ollaan järjestetty, ja ihan mahtavaa. Tällaisissa puitteissa ja olosuhteissa niin varmasti ottelijoille myöskin niin aivan mahtavaa kansainvälisen kisojen tunnelmaa ja hyvää harjoitusta sitten jo isompia kisoja kohti. Jaha, sieltä makkarapermat ensi kaalassa. Jos me verrataan normaalin koulusaliin, niin onhan tämä ihan erilainen. Tämä on niin tämmöinen näyttämö. Ottelijalle se varmasti lisää jännitystä, mutta se lisää myös hohdokkuutta, eli se tuo tähän kisaan semmoisen tietyn spesiaalin twistin kyllä. No kyllähän se pikkasen adrenaliini lisää, mutta kyllä se oma tekeminen pitää olla sillä tasolla, että niihin asioihin ei kiinnitä huomioon, vaan keskittyy vaan siihen tekemiseen, että hyvä fiilishän siinä tulee. Musta on hienoa, että meillä on judokisossakin vähän sellaista Amerikan meininkiä. Tämä on sellainen paikka, että tuonne yleisö haluaa tulla katsomaan. Jokainen niin kuin, laji tuota, menee tuota, varmasti joutuu miettimään, miten saadaan enemmän yleisöä tuota, ja vähän niin kuin sitä tavallaan tähän kisalle tai muutakin maustetta mukaan, niin tässä on menty jo ihan niin kuin huippuun ja voi sanoa sitten, että annan ihan 10+ tästä hommasta. Judo on hyvä laji, koska tota, niin siinä sä pääset kokeilemaan omia rajoja turvallisesti. Sä joudut ottaa huomioon muut ja se, sulla on koko maailma avoinna, koska tätä lajia tehdään ympäri maailmaa. Jos sä mietit nuorta, joka epäröi mitä harrastaa, niin se voi käydä katsomassa tuossa. Ei tarvitse matkustaa niin kuin paikasta toiseen syömään tai mitään muuta. Ja jos innostuu jostain lajista, niin voi vaikka käydä ostaa verkkarit tuosta heti. Meillä on ollut jo brassijujutsun SM-kisa, jujutsun SM-kisa ja nyt meillä on tosiaan judon SM-kisat. Aikaisemmin judo ei ole tämmöisissä niin kuin audiovisuaalisissa puitteissa ollut. Tämä on sitä isojen kisojen meininkiä, täytyy sanoa kyllä. Kyllä tässä ollaan aika ihmeissään, kun tänne on tultu, että vau, mikä paikka tämä on ja että pitäisi saada isompia kisoja tänne samoihin tiloihin.